Ai herra jumala. Kauhean kun tuolla kaapissa on niin kuuma ja pimeä. Mä en löytänyt. Kato, ai, Esa ottaa nyt kuvaa. Ihan varovasti, siinä on ne puoli tulee taas. muutkin kuuluisuudet lentäneet tässä samassa. Hui, kyllä sinne jonkun valo vois laittaa. Ai kauhean, no hei, ihanaa, voi. Kiitoksia. Voi ja Jaska, voi. Sirkka Tälli. Niin, tervetuloa. Päivä, ilta, kiitos. Se on tosi makeeta kuosia. Mulla on nimittäin ihan samasta kankaasta toi keinutuoli kotona. No niin, ilmanko se kangas oli sitten sieltä Stockmannilta loppu? No sä oot siitä keinutuolin vääntänyt. Mutta tiedätkö mitä? Mun mummolla on samanlainen tapetti kuin sulla on toi paita. Niin. Meillä on molemmien kotoinen olo täällä. Niin. Voi, tässä on nyt teille vähän kukkasia ja tuomisia. Voi, että jakakaa nyt sit jotenkin tasapuolisesti. Ja voi Jaska, siellä kamera. Kumpi? Sirkka Tälli on lentoemäntä ja kahvitaja. Pysypä hetki täällä kameran edessä. Joo. Eli sä työskentelet nyt täällä Turkki-Suomen linjalla lentokoneissa ja kahvitat vieraita. Joo. Eli Suomineito maailmalla ei enää näytä siltä kansallispukuiselta, vaan on ihan tämmöistä uutta versiota. Niin, no ei kansallispuvussa sinänsä mitään vikaa ole. Musta se on oikein kaunis asu ja kansallispuku on aina se, mitä meidän pitäisi kaikkea käyttää. No, niin, suomalaisia olla. Anteeksi. Kato, kun mulla on näitä tuomisia. Jaska, ota koppi. Noi, siinä on sulle ihanat tangat. Miten se suhtautuu suhun? Niin. Turkkikin on islamilainen maa. Niin. Kuinka tällainen Suomineito puree siellä? Aiheuttaako hämmennystä ja pahennusta? No, täytyy sanoa kyllä, että tämmönen vaalea tyttöni siellä aina seuraa löytää. Ei siellä yksinäisessä. Saanko mä taas jakaa näitä tuliaisia, kun mulla on? Pistetään jakoon, jos niitä kerta tuntuu riittävän kaikille. Kato, mä tuolla jo kaapissa otin muutama. Mikä namutatti meillä on täällä. Laittakaa tässä kiekkoon. Pitäisiköhän meidän lähteä tauolle sillä aikaa? Me lähdetään kyllä kahvitauolle, jos toi Sirkka Tälli vaikka kahvittelisi meitä. Mitä? Jean-Pierre. Huumeita on vielä tulossa muuten. Oi. Pysykää kanavalla. Tervetuloa takaisin Amazonian ääreen. Täällä me ollaan taas. Ja nyt mulla on täällä Sinivuokko, eli Smurfi, eli HKL:n lipuntarkastajat. Tervetuloa. Sä olet Lahja Palomäki. Kuule, olet sä näitä vanhan polven rahastajia? Olen. Oot. Sä oot, sulla on pitkä perinne tässä hommassa. Mulla on niin pitkä perinne, että viime kesänä sain Helsingin kaupungilta kultamitalin 30-vuotisesta palvelusta. Vau! Wow. Tuliko kultakello? Ei vaan Helsinki-mitalli. Vai sait sä semmoisen vuosikortin HKL? Ei vaan. 13 vuotta olen tarkistanut matkalippuja. Niin, sä oot nykyisin tarkistusesimies, kyllä. Mutta sä kuitenkin partioit kanssa tuolla kadulla. Kyllä, ihan siellä joukossa samalla tavalla. Mikä sun mielestä on tämmöisen duunin parhaimpia puolia? Työ on vapaata, saa liikuntaa samalla ja liikkuu Helsinkiä laidasta laitaan. Ja musta se on vapaata ja joustavaa työtä. Tapaa monennäköisiä ihmisiä kyllä. Varmaan. Kuule, kerros yksi, mikä olisi tämmöinen eniten käytetty tekosyy matkalipun puuttumiselle? Lippu on jäänyt kotiin, toisen takin taskuun, toiseen laukkuun. Asiakas selittää näin ja sitten käy vaivihkaa maksamassa sen tarkastusmaksun. Sillä tavalla säilyttää kasvonsa. Mutta kyllä tänä päivänä myöskin, että ei ole rahaa. Ei ole rahaa, ei ole työtä, ei ole myöskään matkalippuja. Just. No mikä se olisi semmoinen paras selitys, mikä sulla on jäänyt mieleen, niin ihan siis ykkönen? Niitä on kyllä ihan lukemattomia, mutta semmoinen huvittava juttu jäi ihan hiljattain mieleen, kun mehän tarkistellaan Suomenlinnan lautallakin siellä. Ja työtoveri kirjoitti asiakkaalle tarkastusmaksua nuorelle miehelle, joka on semmoinen keskivertopummi. Ja sitten tuossa tullessa Kauppatorin rantaan, niin hän pyysi sitä 9 markkaa, koska matkakin pitää maksaa, niin tämä mieshenkilö sanoi, että hän ei maksa, kun hän jää heti pois. Ja työtoveri sanoikin siihen, että pannaanko pelastusrengas mukaan sitten. Hän halusi kerran heti jäädä, mutta vietiin rantaan. Veitte sentään rantaan? Kyllä. Muistan nimittäin nuoruusvuosilta, mä itse jäänyt joskus metrossa kiinni. Monta pysäkkiä kyllä vietiin. Kun mulla ei nimittäin 500 ollut niin pienempää, niin
Kyllä sitten usko, kun mä kaivoin niitä muutama. Sattui silloin ole just tilipäivä ollut, mutta Niin. tämmöistä sattuu niin, kaikille, niin Andy McCoy-tyyppisille ihmisille. Kerros hei, mitä tapahtuu? Te peritte varmaan aika paljon vuosittain rahaa Kyllä. maksamattomista lipuista, niin mitä näille rahoille tapahtuu? No ne tulee liikennelaitokselle määrätylle tilille ja ne on lipputuloja ja ne on liikennelaitoksen budjetissa sitten. Käytetäänkö ne esimerkiksi teidän tarkastajien virvoketoimintaan? Tai Ei käytetä. Ei. No kerro hei ihan lopuksi tässä, ennen kuin mä kysyn yleisöltä, että onko se matkustanut pummilla, niin saatteko te itse matkustaa HKL noissa kulkuneuvoissa ilman matkalippua? Saadaan. Virkapukusina saadaan ilman muuta, mutta kyllä meillä on kyllä sellainen luontaisetu, että meillä on vapaa lippu henkilökunnalla. Wow. No niin, nyt... No niin, joo. Virheellisesti. Koetteko te muuten, että se on rikollista matkustaa pummilla vai onko se vaan semmoinen, että mitä ei oikeastaan ajattelekaan enää? No, suu auki rohkeasti vaan. Kuka on mitäkin mieltä? Meille ei nimittäin kukaan muu kuin Sirkka osaa puhua. Sirkka, sä oot varmaan, matkustatko sä Turkissa pummilla? Ei voi, kun mulla on siellä oma taksikuski. Voi, siellä ei tarvitse pummilla Koska te sanaista arkkuanne auki, niin minä kiitän sua oikein paljon ja Smurfeille hyvää jatkoa. Ja toivottavasti niin on miellyttäviä asiakkaita. Ja Kiitos. me siirrytään tuonne pöytään, jossa meillä on sitten